Mitäs nyt sitten tänään keikan jälkeen, niin mikä meni? No, meillä on sellainen meininki, kun me saadaan vähän noita platina-osastoa tosta albumista ja tollain noin, niin otettiin juhli suunnattoman isosti ja meillä on vieraita Saksasta ja Ruotsista ja tollain ja me otettiin hostaa niitä ja lähtee vähän saunomaan niiden kanssa illalla ja tietysti tää Ankkarokin takahuonehan on niinku tunnetusti Suomen niinku kovimpia juttuja ja ehkä muutama tämmönen piste tässä ja sillain rentoutumista ja huomenna taas keikalle, että mitäs oot Matilla jotain tähän? Joo, oikein sillain, että jengi laulaa muutana ihan täysin ja siinä tulee sellainen fiilis, että jengi on yhdessä, vaikka me ollaankin tossa korokkeella, mutta kaikki on yhdessä ja duunaa sitä juttua ja se on mahtavaa, se aina panee sillain hengittää sillain todella epäsäännöllisesti ja miettimään, että mistä tässä on oikein kyse. Kiitos teille.